Olisiko tämä? Maahan. Mä oon tossa 2 tyhjää. No niin, me tullaan. Saara, tuu tänne. Maahan. Onko munkkia? Tuutko sä tänne sä? Vai tuutko Vai meneekö sä siihen? siihen Marita? No niin, tuu tähän. Mä tulen tänne. Se on sit kuumaa. Siinä on sun munkis. Tai miksi sä auttaa se paperi siihen paremmin? Mitä? Sä saat vain. Maitoa. Vähän arvasin. Ei se enää ollut ihmeellistä. Kato, kun se sai jostain Maahan. Onko hyvää? Eelis. Eelis. Onko hyvää? Meillä oli nälkä. Ai ne otit sen sillä suoraan Kuinka käteen. mona? Ota pipo pois päästä. Tulee vähän kuuma. Eli mä olin siinä. No niin, kato. Kato. Oliko sulla mitään juota? Ei. Anna nyt sitten, kun kerran rupesit. Mä tuon. Täytyy ostaa kotiin sokeria lisää. Jaa. Mä lähden tästä. Äiti on takana jo. Tässä on mun koira.